Tällä videolla me kalastetaan Kilpisjärven paikallisen kalastusoppaan kanssa ja katsotaan vähän välineitä ja perhoja, millä siellä päin jengi kalastelee. Ja sen jälkeen meikäläni jatkaa matkaa Norjan puolelle Jäämerelle etsiin niitä merihirviöitä. Ota hyvä asento, nauti videosta ja laitetaan intro pyöriin. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan täällä Wild Trail Watersin Ville Alatalon vieraana Kilpisjärvellä ja tästä on kyllä tulossa siisti retki. Mitäs me ollaan tänään tekemässä täällä? Tänään ollaan kalastamassa siikaa ja ehkä rautua. Näkee vähän, että miten kulkee. Siika nyt se todennäköisempi saalis on. Joo. Ja sä tuossa lähettelit ihan nättejä kuvia kaloista, mitä täältä tullut, että hyvän kokoista kalaa liikkuu vissiin noissa vesistä. Joo, kyllä tässäkin järvessä niin semmoista 2 kilon siikaa löytyy. Että joo. Katsotaan, onko ahti myötä. Tosiaan sä järjestät kalastus- ja metsästysopastusreissuja tällä alueella. Eikö se pidä paikkaansa? Joo, kyllä. Eli tähän minun operaation kuuluu metsästyskalastus ja sitten mulla on muitakin eräretkiä löytyy tuolta sivuilta. Joo. Painottuu metsästykseen ja kalastukseen. Kyllä. Ihan ympärivuotisia hommia. Joo. Mä pistän tonne linkin, että pääsette katsoa Villen sivuilla ja Instagramissa näkyy hienoja kuvia. Ja kalojakin näkyy siellä, jos varsinkin välillä. Jep. Mutta eikä tässä sen enempää. Me ollaan nyt laittu kamoja kasaan ja kävelty tänne järvelle ja hirveä hinkua päästä kalaan, niin eikö lähdetä kalalle? Lähetään. Yes. On pirun tunteellista tämä nuotilla istuu. Savu tykkää susta. Savu on mun friend. Jep. Wow. Sehän tuli kiltistä. Se ottaa pizzaa vuolla. Urheilun koira vetelee pizzaa. Vedät sä pizzaa? En. Morjes! No niin, se olisi päivä numero 2. Lähdetään testaa uusia vesiä. Mikäs meillä on tänään suunnitelma? Lähdetään tänään harrin pyyntiin. Ei se siika näytä suuta aukaisevan, niin lähdetään toiselle järvelle ja kokkeillaan miten se harri olisi purullansa. Joo. No oliks meillä sit joku, jos sika ei toimi, niin sit oli joku vielä. Sitten lähdetään vielä vähän eri lailla pyytämään. Että joo. Ihan verkkoja ei laiteta, mutta keli on vähän tämmönen utuusen oloinen, mutta ehkä tästä. Nyt meni muuten utuiseksi yhtäkkiä. Joo. Kuulostaa hyvältä. Me lähdetään tekemään hommia. Kirakin pääsee mukaan. Yes. Toi teille niin kuvauksellinen kaveri, että... Liitsiä nymfi. Aika kova kombo, niin kaksi kovaa. Liitsiä nymfi.
Mut täälläkin oli siikaa, eikö ollut niin? On. Mut onko se enemmän niinku harri? Tätä on enemmän siikaa. Okei. Molemmat kannat on aika hyviä. On. Katsotaan vähän tarkemmin, että millaisin vermeillä ja perhoilla täällä ongitaan noita jalokaloja. Sait valinnut siihen jotain muutamia hyviä? Joo, mulla on tuossa muutama semmonen perho, mitä tulee itselle eniten käytettyä. Joo. Ja noista sitten eri värejä. Kyllä. Mutta pääsääntöisesti itse näitä makkeita vesiä kalastaa nelosluokkaisella vavalla. Joo. Ja lyhyellä semmosella, ettei mitään kymppijalkasta, koska täällä pusiikossa siitä on yleensä vaan haittaa. Kyllä. Se tommonen 8-jalkainen nelosluokkainen, no 6 fario mulla on itsellä päävapaana. Joo. Lähinnä sen takia, että se on kohtuu löysä, koko toiminen vapaa, niin silloin on mukava kalastella siikaa. Joo. Oikeastaan kaikkia muitakin kaloja. Kyllä. Kela on semmonen, mistä tykkää. Mulla on Fario Citystä pronssinen lähinnä sen takia, koska se on ihan sairaan hieno. Ei ole mitään muuta järkevää. Niin, tuolla on kaikki eri värejäkin pohjasiimana. Joo, no pohjasiimana mulla on käytännössä kans kuiden kampesta Joo. sattuneesta syystä. Mutta siinä menee 25 metrin välein vaihtuu väri. Okei. Olikohan 20. Niin. Niin siitä voi sitten laskea, kuinka kuseessa on kalan kanssa. Niin, mä oon kuullut tarinoita, että ne isot raudut tykkää ottaa spurtteja. No kyllä ne aika pitkälle vie. Joo. Ja tuon VF-siiman jälkeen, niin mitähän tänä kesänä taisi lähteä 50 metriä Kelalta, että heila. Huhhuh. Mut se ei ihan käet riittänyt yöllä 2 ottaa rautua ylös. Että. Joo. Noista perhoista sitten, sulla oli siinä jotain. Joo, eli Onko näillä jotain nimiä? Öö, Omia virityksiä? enemmän ja vähemmän. Joo. Se alimpana löytyy on käytännössä niinku päikkärijäljitelmä päiväkorento. Joo. Toimii kesällä yleisesti ottaen tosi hyvin harrille ja siialle. Joo. Niitä on eri värisenä, että on ruskean sävyä ja tuommoinen marvuuni, katoin on Joo. ruskea punainen. Aika pieni. Toi on 16 kokoinen. Yleisesti ottaen niin siikoja jos pyydän, niin mulla on perhokoko semmonen 14-18, harvoin 20kin. Joo. Kyllä. Mutta siis pieniä Joo. ja väkäsettömiä, koska itse otan ehkä promillen kaikista kaloista, mitä saa niin ruokakalaksi. Kyllä. Säilyypähän sitten muillekin. Mm. Sitten perusnymfit, eli tehty kokonaan jäniksen maskista. Eli siellä on jäykempää karvaa pyrstönä, sitten on sitä alunäyttää runkona ja sitten karkeammasta karvasta on sitten thoraxi dupattu tuohon. Joo. Yleisesti ottaen toimii, jompikumpi ainakin. Joo. Ja sitten kun on ahnella päällä, niin oma ehdoton lempiversio kättiksestä. Eli se on Puple-kättis. Joo. Eli se on 3 CDC-sulasta tehty siipi, joka tekee semmoisen loopin. Toimiiko tauti ja kelluu hyvin. Joo. Sitten siellä on taitaa joku jänis CDC duppirunkona ja yleisesti ottaen vaalea runko tumma siipiä. Mm. Voi tehdä lasku varjohäkilällä tai sitten jos on yhtä laiska kuin minä tekee laskuvarjoja, niin sitten vaan tekee tämmösen spikaatun peuran karvan siihen, se toimii kanssa. Kira on spotannut jotain saarista, mitä me ei olla spotattu vielä. Se haukkuu tonne. Pikku nyppylä huipulla kova. Mene katsomaan, äläkä hauku. Jossain tuolla jotain on, mutta en tiedä mitä. Ei ainakaan näy. Ollaan montussa. Sielläkö niitä on? Ai siellä montussa? Niin. Tää mennään uimalaan kohta katsomaan. Talvit eloilla tuolla. Kaukana kai. Kira. Missä? Missä siika? Missä harjus? Siellä niitä vissi jossain. Mitä oot sä nyt ihan hädissäs, kun isäntä on siellä?
Isäntä on siellä kalalla. Toivottavasti löydettäisiin. Minkä lämpöistä se on? 4. 4? Joo. Ja tarkka mittaus. On. Kalastaminen on tällä hetkellä kyllä tosi haastavaa, vaikka nyt on tyyntynyt kivasti. Kivat puitteet. Mutta kyllä täällä on tosi viireet. Vesi on sellaista just +4, +5 ja ilma siinä samassa. Että kala ei hirveän aktiivinen ole, mutta kovasti me tehdään töitä täällä. Vaihdetaan paikkaa ja vaihdetaan perhoa. Kovasti on perhoa vaihdettu, sulki oli liideri. Kyllä tää on 12 jalkaisesta mennyt 8 jalkaiseen. On tässä jokunen solmu tullut tehtyä. Kädet kohmeessa solmuja väännetty, mutta ei se mitään. Vielä jatketaan. No niin, se tuli reissu päätökseen. Joo, pari päivää ongittu tyhjää tuolla, että välillä näin. Välillä näin. Mutta me suunniteltiin vähän seuraavia reissuja. Sitten kun tulee paremmat kelit ja kausi alkaa kunnolla, niin sitten otetaan ehkä uutta yritystä. Meritaimenta ja Könkämäenoa. Joo. Se meritaimenko olisi hyvää. Niitä lähdetään lirkkimään tuonne. Joo. Kiitoksia, että kutsuit tänne kalalle ja pääsit näyttämään vähän paikkoja. Oli tosi kivaa. Eipä mitään. Ensi kerralla pikkusen paremmat kelit. Jep. Eli matka jatkui siis tonne Norjan puolelle. Norja on siitä Kilpisjärveltä noin 4 kilometrin päässä, eli se ei juuri matka eikä mikään. Eli jos Kilpisjärvellä asti on mennyt, niin kyllä se pitää Norjassa käydä. Mä siinä oli saanut vinkkiä, siinä oli itse asiassa kivivyöry tapahtunut. Ja siinä oli työmiehiä sitten ja sanoi, että tälle puolelle ei niinku pääse ajamaan, että tonne toiseen suuntaan pääsee vaan. Ja mä olisin, okei. Ja siinä sitten kyseltiin samalla tietty, että missä on hyviä kalapaikkoja täällä. Ja se sitten vinkkasit just sinne päin, kun ajelee sinne toiseen suuntaan. Ja siellä on muutamia spotteja. Oli vähän epämääräiset vinkit, mutta me siinä ajeltiin sitten, ei ollut mikään kiire ja ihaltiin maisemia. Ja siinä sitten löytyikin yksi ihan kiva paikka heti alkuun. Mutta siinä oli vähän ongelmana just, että se syvä oli vähän siellä kauempana, oli vaikea tavoittaa sitä syvännettä. Mutta siinä sitten hyvän tovin heittelin ja ei oikein kalatapahtumia tullut. Vaihtelin jigiin muutama otteeseen, mutta ei oikein tapahtumia löytynyt. Ei siinä mitään, lähdettiin sitten jatkaa matkaa seuraavalle spotille. Mä et ottaa oikoreitin, kun tulin takas, tai lähden pois täältä nyt, niin tulin tosta noin. Ja kattokaa minkä keskelle mä jouduin. Täällä on joku aitaus. Lampaita. Välillä voi joutua tällaisiin mestoihin. Sori, ei oo tarkoitus häiritä. Syökää vaan, hyvää ruohoa. Nam nam. Moi moi! Jatketaan matkaa, se on joku 5 minuuttia tuohon seuraavalle paikalle. Toivottavasti saadaan kalakontakti. Tässä rupeaa poika pikkuhiljaa vaipuu epätoivoa. Eli jatkettiin paikkaan numero 2. No siinä oli sellaiset kyltit jopa, niin että kalastuksessa huomisikin, kun sä ajat teitä pitkin, niin näkyy niitä. Se onko siinä kala ja sitten siima. Niin teette ne kyltit. Niin tässä oli samantapainen kyltti ja se oli tosi sellainen kielekemäinen mesta. Näytti tosi hyvältä, että siitä tuli suoraan pudotus. Mä lähdin sitten ihan systemaattisesti kolumaan, se oli tosi pitkä sellainen kallion seinämä, sellainen rakennelma siinä. Ja siitä aloitin yhdestä päädystä ja lähdin vaan kävelemään toiseen suuntaan. Ja tarkoitus oli kalastaa se koko juttu läpi. No siinä ei sitten hirveän kauaa tarvinnut mennä, kun jysähti oikein kunnolla kiinni. Ai, nyt on kala. Mikä hitto tää on? Meno halui riittää. Oh. Hitto, et vääntää hyvin. Miten mä saan tän ylös? Tässä on aika
Wow! Miten mä saatan ylös? Kunnon turska. Okei. Ei hittoa. Huhhuh. Herra aika sentään, mä en ole ikin tällaista saanut. Wow! Oli kyllä hieno turska, että kyllä siinä oli fiilikset katos, kun oli just 2,5 päivää kalastanut tyhjää oikeastaan ja ai että tuntui siistiltä ja siis noin iso turska vielä heti, niin mä olin, että nyt on hyvä mesta. Siinä sitten jatkettiin kalastusta ja en mä tiedä, olisiko siinä 2-3 heittoa sen jälkeen, niin oli taas kala kiinni. Ja mikäköhän meillä on tällä kertaa? Hyvän kokoiset kalat tuntuu. Joo, turskahan sieltä tuli. Turska numero 2. Vähän pienempi kuin eka, mutta tosi kiva oli päästä tuntee kaloja, väsyttelemään niitä. Mä olin ihan fiiliksissä. Mä olin kuullut, että niinku sitä seitiä sieltä pitäisi tulla enemmän, mutta sitä ei ollut näkynyt. Mä olin vähän ihmeessä, että okei, onko tämä joku turskaspotti, turskaparvi tässä. Mä olin molemmat ottanut punaiseen jigiin ja mä olin kuullutkin, että se on hyvä. Tuollaiset kirkkaat värit oli hyviä. Sitä sitten käytin siinä ja sitten pamahti taas kiinni. Se tuntui erilaiselta tällä kertaa. Fish on! Let's go! Ei tunnu niin isolta tällä kertaa. Tää on jotain eri lajia. Okei. Uusi laji. Tätä lajia mä en ollutkaan vielä saanut. Onks tää on se seivissi? Kai. Tää tsekkaa nää lajit kyllä. Hienon värinen. Ja turskaennätys heittämällä uusiksi. Sei, mä en ollut ikin saanut sitä, eli uusi kalalaji. Oli kyllä niinku fiilikset ihan uskomattoman korkealla. Juu, kalaa tulee. Mä en enää muista kuinka. Tullut varmaan joku 10 jo tällaista. Sitten niitä seitä rupesi siinä tulemaan joka heitolla, mutta se mitä mä pelkäsin siinä alussa toteutui. Paremman kokoinen tuollainen seijäijä. Näinkö saa käyttää tuota virtaa? Vitsi. Siinä
Siinä oli tosiaan isoja niitä lohkareita just siinä veden alla ennen kuin pääsään niinku rannalle. Niin joka kerta ne kalat tuli siihen ja sitten ne rupes siinä menee niin lohkareiden alle just kun me oltiin rannan tuntumassa. Ja kyllähän niitä siimoja sit rupet siinä napsahtelee poikki ja jikei hukku. Ihan tolkuton määrä, kun se siima hinkkautui niitä rantakiviä vasten. Mutta ei voi mitään, se kuului siihen hommaan ja sen kanssa oli elettävä. Siis ajateltiin vielä, että no pitäisiköhän tästä lähteä vielä kuitenkin koittaa se 30 mesta, kun tänne asti nyt ollaan tultu ja totta kai sinne sitten mentiinkin. Se oli sellainen laituri, tosi iso laituri, korkea. Tosiaan oli se ongelma, miten mä saan ne nostettua, kun se oli niin korkealla, että mä en vavalla pysty nostamaan. Mä ajattelin, että okei, no otas mä sit siimasta ja vedän sitä kautta ylös. Sitten mä katsoin siinä laiturin toisella puolella oli rappuset. Et sit mä ajattelin, että jos mä saan ison kalan, niin mä kävelen sitten tai uitan sen sinne niin ja menen rappuset alas ja nostan sen sieltä. Ne oli vähän kuumottavan näköiset rappuset siinä, jos väsyttelee jotain isompaa kalaa, niin en tiedä, ehkä voi helposti olla uintireissu. Mut siitä lähdettiin perusjigailemaan. Se heitotti aika nopeeseen uittoon. Et mä heitin yleensä, annoin vajoo. Melkein siinä vaiheessa jo useinkin otti myös kiinni. Mut vajoo. Sitten mä kelasin tosi nopeasti. Lähdin kelaamaan. Sitten taas pysäytin. Et ei ollut ehkä ihan perinteinen jigityyli. Et enemmän saattoi olla kelausta. Ja usein kelauksia se otti. Tai just kelauksen jälkeen kun tuli pysäytys. Ja normaali nopeampaa kelaustyyliä mä käytin kyllä tossa kalastuksessa. Ei oikein tullut mitään. Joku kala oli kiinni, pääsi irti siinä, harvittavasti en tiedä mikä se oli. Sitten tuli taas seitä rupesi napsua ihan hyvin. Ja taisi siitä yksi turskakin tulla. Ja yksi ainakin aika pieni turska tuli. Mutta oli ihan supersiisti toi Jäämeri. Et se oli kyllä siinä niinku huolet ja murheet unohtui, kun sä vaan istut siinä tai seisot rannalla heittelet. Ja sit sun vastapuolella aukeaa sellaiset niinku tosi korkeat vuoret, lumihuiput siellä, ihan turkoosi vesi. Ei hitto, kyllä norjalaisilla kävi tsägää, että noi kaikki jäi niille ja meille ei jäänyt yhtään, mutta ei se mitään. Meillä on muita juttuja täällä. Joo. Oli kyllä ihan supersiisti reissu kaikin puolin ja pakko päästä kyllä uusiksi. Me just puhuttiin Villen kanssa tuossa aikaisemmin, että tänne on tultava, se on varma vielä uudestaan. Ja teipä siinä sen enempää. Oikein iso kiitos, että katsoitte videon tänne asti ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsit, ota ihmeessä mun kanavatilaukseen, se on ilmasta ja jätä videolle tykkäys. Mutta eipä sen enempää. Nähdään taas seuraavassa videossa. Se on